Are you ready? I'm sure. Stand by. Are you ready? I'm sure. Stand by. Are you ready? Vamos. Stand by. Are you ready? Stand by! Are you ready? Stand by. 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 Toinen noista aasta meni tään sermillä. Mutta toinen niistä lähti pahoittaa. Onnistui molemmat lyijyrenkaat? Joo, mutta se on mennyt koko kaliberin osuma. Se vaan lähti. Se on niin lähellä, että se on ihan tuonne.
Ne mä tiedä, onko koko kaliberi. Tässä on lohkenut, jolloin tuosta niin kuin ennestään jo. Tämä. Se lähti koko pala mukana tässä. Ha? Mä olin sanotaan, että mä olin aika lähellä, että mä näin sen tilanteen. Mutta pahoittelen, siinä on Alfa Mike.